Tää on itse asiassa aika yksinkertainen juttu. Eli ensin tosta kukasta niin poistetaan asetonilla terälehdien päällä oleva paha, joka suojaa sitä terälehteä. Ja sen jälkeen kukkaa pidetään tuommoitteiden emäksisten höyryjen päällä. Eli mulla on tossa noin hirveensarvisuolaa, mikä on ihan leivonnassa käytetty ammoniumbikarbonaatti. Tää on oikeastaan vähän semmoinen kemiallinen ihme, että kaksi kaasua, ammoniakki ja hiilidioksidi ja yksi neste, vesi, muodostaa yhdessä sitten kiinteän aineen. Niin, sitä mulla on tässä. Ja mä lämmitän tota liuosta samalla sekoittaen. Mä pidän tota kukkaa siinä höyryissä, niin silloin pitäisi nämä terälehtien sisältämät väriaineet, niin ne pitäisi niin sanotusti deprotonoitua ja silloin terälehtien väri muuttuu. Eli näitä luonnon pH-indikaattoreita on vähän siellä sun täällä. Osaa vaan etsiä oikeista paikoista. Laitetaan toi pyörimään ja lämpenemään. Sitten on tätä asetonia, niin kuin näkyy, tuossa on vaaramerkkejä tai haihtuvaa ja tulenarkaa, mutta ei ehkä niin vaarallista kuin bensa. Haihtuu. Voi pH-mittarillakin vähän katsoa, että tuleeko emäksisiä höyryjä, kun katsoo toi lukema tuossa vähän nousee, niin alkaa olla valmis. Kauan tästä tuntuu kyllä kestävän, että näistä oikein haluaisi tonne noin niinku kastaakaan, kun mä pelkään, että se lakastuu vallan. On se vähän niinku violettiin päin muuttunut, mutta katsotaan nyt jos sen kastaa tonne, niin miten sitten käy. Tää lämmitystä pistää. Vähän tullut tämmönen tumma violetti. Katsotaan tuleeko sitä ihan sininen sitten. Se pikkuhiljaa tää alkaa näyttää vähän oudolta mun mielestä. Voi olla, että tosta liukeneekin. Se on yksi syy, minkä takia mä en halunnut sitä tonne veteen niinku kastaa, kun sitä voi liuota tonne veteen noita väriaineita. Noniin. Ei sitä muuta kuin loppuyhteenvetona vaan taisi onnistua ainakin jossain määrin. En tiedä, se on ihan katsojan silmästä, kumpi on sitten nätimpi, tommonen punainen ruusu vai sitten tommonen violetin sävyinen. Toi oli vähän toi kastoprosessi semmonen, että se alkoi sitten tekee toisaalta tästä ruususta vähän tommoista laikkuja. Tää on vähän tämmönen violetti vähän semmonen zombimainen ruusu. Jos pyhäinpäivänä haluaa rakella ruusuja, niin toihan voi olla mistä kukin sitten tykkääkään. Joo, ei mulla sitten muuta taas tällä erää. Koittakaa pärjätä niiden ruusujen